Kiitoksia Mari ja Povi Urho. Seuraavana luokassa 3 on lähtövuorossa numerolla 10 Else Väyrynen, Killan Jarran, Uudenmaan hevosurheilijoista ja valmistautuvat numerolla 11 Sohti Kuoppala ja 12 Petra Andrejev. Ja tulos luokkaa 3. Marianne Alhola-Laakso, Turu Simeon, 59,444. Ja tulos myöskin luokkaan 1. Vilja Hiidenheimo, Kemen Singhe Sara, 57,609. Thank you.
Karinen, Karinen, Moitti, Kati, Seilattomaho, Pitta, Kaukka, Kaukka, Malla, Prosessio, 63, ja he edustavat kolme kastakkalia. Ja... Hyvä Kati! Hyvä Kati! Ihan lakkaan. Teittekö jo niin paljon? Kyllä se polkee ja sieltä. Tämä ilohaihalla polkutaan ensin. Se on kysymys siinä. Ai. Joo, sitten päästään kotiin. Kiitos päivästä kaikille.